Thank you.
meillekin se meille tämä orkesteri meneillään, niin seuraavan kerran Pohjoissa ravintolan Kaivassa 7. päivä joulukuuta. Sitten vaihtuu vuodet. Ei oikeasti pitää mainostaa tässä sen verran, että Marko on minun armeija kaverini. Kyllä päällekkäisen. Tuvassa aika monta iltaa ja aamua ja kaiken näköisiä juttuja. On se kyllä aikamoinen sankari. Kimmo. Tämä tarina on tosi, ja sekin on tosi, että me olemme arpeissa maanneet päällekkäin useita öitä, mitä Antti sinä yläpetissä minä alat. Ei nyt tarvitse kahdelle kertoa, ihan kaikki. Tulihan se siltä. Marko soittaa meidän kaverille pari kappaletta peräkkäin. Toinen niistä on maailman rakkaampi ja toinen ei. Soittaa biiteksiä meille, tai se on itse asiassa Lenonin ja niiden biisin, mitä sitä on itse asiassa. Soittakaa perkeä. Oh,
Tavoite elämässä saavutettu liikkeen päässä soittamaan rakkauden ammattilaisten kanssa. Nyt sinut on kiitos. Thank you.